sitä sittenkään riitä, kun arki muutti näille main. Mä toivoin, et kyllä se siitä, tai juuri sitä mitä hain. Välillä mä olen varma, etten lähtisi. Toisinaan taas pakka laukkuni. Voiko tulla mitä lisää, jos mistä ne luo? Onko jäänyt jotain kaipaamaan? Onko tämä mulle onnea niin paljon tuon, etten valmis on muuttumaan? Sydäntä seuraamaan. Onko ylpeämpää luovuttaa? Mitä jos huonompaan suuntaan purkani mä kun päädynkö maailman reunaan ja helvettiinkö katoaan? Entä jos mä jään ja kuulun?